Mä voisin mieluiten ampua sut. Mä en todellakaan halua yrittää mitään muuta tehdä sulle. Katsotaan, jos se tulee tuolla noin alaspäin, jos mä menen tästä näin. Tuolla tavalla, okei, saatiin ammuttu sitä. Se on varmaan kuollut pikkuhiljaa. Oi, eikä mä sun! Ja morjesta vaan, se on Slinko, takaisin Martin parissa. Nyt niin me ollaan takaisin taas Min suorissa ja joo, tällä kertaa meillä olisi tarkoitus mennä tonne noin purkamaan ehkä vähän vesitemppeliä ja katsoa mitä muuta vesiseikkailuja keksitään. Ja nyt kun mä tulin tänne serverille, mä löysin tällaisen arkku, mä en ole vielä avannut sitä. Mutta katsotaan mitä sieltä löytyy. Täältä löytyy kirje MR-fakkaustilta ja yksi kana, joten luetaan nopeasti, katsotaan mitä täällä oikein lukee. Hei Slinko, minä olen iloinen, että palautit minun kanani. Siitä hyvästä olen tehnyt sinulle lahjan. Lahja sijaitsee minun taloni lähellä, toivottavasti löydät sen. Mukavin terveisiin Fakost, kana ja possupena. Mä en oo täysin varma mistä kanasta se puhuu, mitä mä oon oikein palauttanut, mutta niin mä menen joka tapauksessa katsomaan, että mitä sieltä oikein löytyy. Ja sen jälkeen tosiaan lähetään tonne noin meren alle, mennään sinne vesitempeliin, kokeillaan nyt vihdoin käyttää konduittia, mitä mulla on. Tosiaan tein just videon myös siihen liittyen, niin sen takia mennään sinne, mutta käydään katsomassa nyt tuolla noin MR-Fakostin talolla, että mikä ihme lahja, onko siellä joku mielenkiintoinen ja joo, katsotaan mitä sieltä oikein löytyy. Ainakin täällä on joku paikka, katsotaan mitä täällä on. Hämmentävä paikka, katsotaan mitä täällä lukee. Kielletty alue, ei saa mennä. Slinkon vain saa koskea, Slinkonin lahja, okei. Okay. Wow, golden apple, kelpaa todellakin. Wow. Musta tuntuu, että oli tarkoitus olla pränkki, mikä oli tosi lähellä, että olisi onnistunut. Vitsi, toi olisi ollut paha. Mä en tiedä, mitä varten se ei onnistunut. Itse asiassa mulla on idea, mitä varten se ei onnistunut. Mä voin näyttää, kuka se oli, ketä yritti? MR-pakost, voi vitsit oikeesti. Toi oli tosi lähellä, että sä olisit onnistunut tossa noin. Kattokaa, täällä oli tollanen, että heti kun mä avasin. Mä en edes tajunnut, että se oli trap chesti, hetkone. Siinä oli tollanen, vitsi, tää oli hyvä, hei. Mahtavaa, mä ajattelin kanssa, että kanasta en oo kuullut, mutta ongelma miksi tää ei toiminut oli se, että se ei ollut kytkenyt noita kaikki tauluja toisinsa, vaan se oli kytkenyt kaikki taulut seinään, joten hei, toi oli oikeesti, oi vitsit, vähän harmittaa, ettei onnistunut. Tuossa noin, se kytki sen, ja sen jälkeen tästä näin se sai tuon irrotettu, mutta koska toi seuraava tuo seinään kytketty, niin sitä varten se ei toiminut. Mutta vitsit, mä ainakin säikähdin. Toivotaan, että ensi kerran menee paremmin, mutta lähellä oli. Okei, mutta me oltiin joka tapauksessa menossa tonne noin vesitemppeli nyt seuraavaksi, joten sinne me sit ollaan lähdössä jo. Ja joo, täällä on ihan jokainen tällainen reuna näköjään täynnä tätä sugarcane, joten ehkä mä en itse sitä tarvii niinku kerätä, sitä ehtii sit kyllä myöhemminkin hankkimaan, joten joo. Nytten, mennään sinne vesitemppeliin, me tarvitaan muutamia noita prismarineja ja sellaisia itsellemme, ja sen jälkeen päästään mennä katsomaan mitä sieltä löytyy, joten katsotaan saadaanko me sieltä sit kerättyä sen vesitemppeliin itsellemme kokonaan. Okei, eli tosiaan mennään tonne vesitempeliin nytten. Täällä on noita vihollisia aika paljon, mutta meidän pitäisi vaan katsoa, että me selvitään hengissä niiden kanssa. Eli tästä näin mä luulen, että jos me hypätään tähän näin, niin se on ihan ok. Ja itse asiassa yksi juttu, mitä mä unohdin ottaa mukaan, mä luulen, että mä tarviin mukaan. Ai vitsit, joo. Mä tarvisin crafting tablein. Periaatteessa mä saan tästä näin varmaan tarpeeksi tätä systeemiä, joten me saadaan tästä näin crafting tablein, joten joo, ei se olekaan mikään suuri ongelma. Eli missäs mun puu on tuolla noin. Täällä olisi ollut kellunut. Ei kellunutkaan puuta. Mä katsoin, että täällä oli esineet, mitkä kellu. Tehän noin, ja sen jälkeen nyt mennään tonne noin veden alle, tai tänne näin temppelin sisään, ja asetetaan meille, hei. Älä sä nyt meitä kiusa tässä kohtaa, mun pitää nyt saada sut hakattu ennen kuin mä aloin tekemään mitään. Okei, ehkä mä en hakka sua. Ehkä mä teen sen systeemin ensin, eli mennään tohon noin, ja sen jälkeen juostaan tänne näin. Siinä sä oot. Okei, moi. Moi tyyppi, jessä kuoli siihen, ja sen jälkeen tää toinen kaveri vielä siitä, kuoletko pois, ei, nytte, please, nytte, noniin, pysähdy siitä, noniin, hyvä, jes, mahtavaa siitä, noin, okei, niin, nyt on tosiaan teidän meille konduitti, eli kuten varmaan monet tietää, niin se tapahtuu tällä tavalla, sen jälkeen kun me saadaan se tehtyä, niin nyt vaan etsitään meille joku hyvä paikka, missä se olisi, eli 1, 2, 3 väliä on se, mitä tässä pitikin olla, ja sen jälkeen katsotaan nytten, oikeastaan toivois olla aika hyvä paikka.
Eli itse asiassa se tulisi niinku tähän kohtaan, oikeastaan just tähän kohtaan, eli tuohon kohtaan. Sen jälkeen, että me saadaan se toimimaan, niin otetaan tosta pois ja tosta pois. Ja itse asiassa nääkin kai pitää ottaa vielä pois, noin. Niin sen jälkeen nyt se toimii, yes. Ja nyt meillä on sitten vedenalainen hengitys, mikä on ihan mahtavaa. Sekä nyt me pystytään hakkaamaan vähän nopeampaa näitä kaikkia mahdollisia systeemejä täältä näin. Joten, joo, nyt laitetaan tähän näin vielä hiukan näitä lisää, jotta taas niinku kokonaisuudessaan valmis tällä tavalla. Ja sen jälkeen ainut, mitä meidän pitää tehdä on, että aletaan vaan hakkaamaan täältä näitä tavaroita. Ja mä luulen, että me tullaan tekemään silleen, että nyt kun tässä voi mennä aika kauan aikaa, että me keräillään näitä täältä näin vaan, niin mä hakkailen näitä ja sitten jos tapahtuu jotain erikoista, niin sitten mä voin taas ilmoitella asiasta, mutta muuten mä vaan hakkaan nää ja katsotaan kohta, että miten meidän käy. Nyt mä oon vähän aikaa hakannut tätä näin ja mä en oo hirveän paljon onnistunut vielä keräämään tästä mitään, mutta ollaan saatu tää tästä näin niinku auki ainakin. Ja mä ajattelin, mä käyn nyt nopeasti kotona, koska mulla on nämä molemmat mun pikit ihan loppu. Me tarvitaan muutama leveli, jotta me voitais enchanta itsellemme meidän timanttipikki. Mä tuun saamaan siihen nimittäin sitten silk touchin, kun mä sen tuun tekemään. Ja joo, käydään nopeasti kotona, katsotaan jos me kehitellään jostain jotain leveleitä. Ja sit kun me saadaan se, niin enchantataan se timanttipikki ja tullaan takaisin tonne noin vielä hetkeksi aikaa keräilemään. Hui, mä olin menossa kotiin, mut kattokaa mikä tuhalo. Terve creeperi, mitä ihmettä sä teet mun kotona? Voisitko liikkua takas tänne päin, koska mä voisin mieluiten ampua sut. Mä en todellakaan halua yrittää mitään muuta tehdä sulle. Katsotaan jos se tulee tuolla noin alaspäin, jos mä menen tästä näin. Tuolla tavalla, okei, saatiin ammuttu sitä. Se on varmaan kuollut pikkuhiljaa. Oi, eikä mä sun. Papu! Voi vitsi! Mä en tiedä, missä mun... Voi vitsit, okei! Okay. Ei oo todellista, mä ammuin mun papukaijan! Ei vitsit, siis tää on niin perus oikeesti. Papukaijat kyllä kuolee niin helposti. Okei, okay. Mun pitää tulla hakemaan leveliin, mutta en mä ajatella, että mä papukaijan avulla sitä tolla tavalla hankin. Voi vitsit, okei. Okay. Meillä on jostain syystä siis toisessa noin tää meidän kämppä vähän pimeänä, joten meidän pitää laittaa tänne hiukan valoa. Sen jälkeen mä luulen, että seuraava vaihe on se, että mennään nyt hakemaan sitten leveli tosiaan. Ja niin joo, katsotaan mitä me tehdään tuolla mun paput systeemillä. Kertokaa mitä mieltä olette tuosta. Toi oli täysvahinko, voi vitsit. Laitetaan tänne nyt ainakin tarpeeksi valoa, jottei tänne oikeesti kukaan enää eksy uudestaan. Toi oli ihan hirveetä, että niinku tullaan kotiin ja sit täällä on joku creeperi odottamassa silleen terve. Mä oon silleen nope, ei kiitos creepereitä tänään. Mutta niin, nyt mä en tiedä sit mitä ihmettä mun pitäisi tehdä. Joo, laitetaan tuohon nyt vielä ainakin valoa, niin eiköhän siinä ole riittävästi valoa. Mä ajattelin viedä tänne näitä kalastuskauppaan nyt, kun täällä on niin vielä... Hei, joku ostanut mun ongen, nice! Niin, mä ajattelin viedä tänne näitä kalastuskauppaan tosiaan lisää näitä tavaroita nyt, kun mulla niitä sitten on. Ja joo. Laitetaan tänne näin tosiaan tolla tavalla. Sen jälkeen meillä on itse asiassa aika paljon enemmän näitä tällä hetkellä, mutta toisaalta niitä saakin vähän helpommin. Tai niitä voi olla vähän vaikeampi saada, mutta joo, seuraavaksi pitäisi selvittää se tosiaan, että mistä me saadaan sitä leveli 1 lisää. Mä luulen, että me voidaan käydä tyyliin Netherissä vielä kertaalleen hankkimassa sitä sinne, ettei kauheankaan mene, että mennään sinne. Mutta joo, katsotaan tosta noin, otetaan noita, laitetaan tolla tavalla noin. Ja kohta aletaan miettiä ehkä, että meillä olisi eri hinnat tossa noin, mutta katsotaan miten käy. Olisiko meillä tälläkin käynyt kuitenkin joku tyyppi, koska meillä on oikein käyty, no joo. Ei oo hiekkoja ainakaan käyty ostamassa. Voi olla, että meidän pitää jossain kohtaa halventaa hintaa vieläkin. Mä en tiedä, onko täällä jossain muissa paikoissa käyty ostamassa mitään. Ei ainakaan näyttää siitä mitään erikoisempaa. Ja joo, käydään aika nopea 2 leveliä, sen jälkeen kun me saadaan 2 leveliä, niin me voidaan hankkia itsellemme tuolta noin, pikkisysteemi tai se, joten mennään tänne näin ja ihan sekunti. Pikavisitti Netherissä suoritettu, nyt sitten me näin satamaan meidän se toinen pikki ja joo. Okei, nyt meillä on tosiaan se 30 leveliä ja me voidaan hankin nyt se timanttipikki, mihin saadaan sitten enchantia. Mä katsoin tosiaan, että meillä olisi enchantti, mihin me saadaan silk touch ja mä toivon, että me saadaan joku efficiency siihen myös. Eli tässä näin niinku huomaatte silk touchissa, niin mä voin odota taas itselleni mukaan näitä kaikki muita juttuja, mutta heitä tässä noin nopea tonne. Tuolta noin lapisi otetaan mukaan ja katsotaan
katsotaan, jos me saatais Silk Touchin lisäksi joku efficiency tai muu sellainen, please joku muu, efficiency 3, se kelpaa hyvin, okei. Niin ton kanssa me voidaan jatkaa nyt tosiaan sitä vesitempelin mainaamista sitten vähän lisää. Ja tota noin, niin joo. Niin me ollaan takaisin täällä näin ja meillä on täällä näin tota noin meidän kaikki systeemit odottamassa meitä. Nyt vaan sitten katsotaan itseasiassa nopeasti saman tien, kuin nopeasti tää mainaa. No joo, ihan ok vauhtia, joten tätä me tullaan nyt käyttämään ja mainoilla täältä näin läpi. Ainakin sellainen juttu, mitä mä tuun haluamaan täältä näin tosi paljon, on tota noin niin nämä lamput on sellaisia, mitä mä haluan. Ja mun mielestä, kun mä kerään noin, niin mä saan itselleni sen, joo kyllä, niin tota, nytten, kerrotaan ainakin lamppuja, sen jälkeen jotain muuta pientä, katsotaan mitä kaikkea löydetään. Ja joo, jatketaan sitten, kun mä oon hetken aikaa mainellut ja katsotaan mitä me oikein keksitään. Okei, mä luulen, mä sain nyt tarpeeksi kaikkea, mitä mä tulin hakemaan, eli me voidaan tästä nytten mainata tää pois. Hetkonen, tässä voikin mennä näköjään kauan aikaa, että saadaan se hakattua. Okei, musta tuntuu, että se pitää tota noin ensin mainata tyyli nää tästä pois. Tää oli muuten sellainen juttu, mitä mä en sit kertonut siinä conduit-tutorialissa, miten toi pystyy hankkimaan pois tosta noin, mutta mä olettaisin, että se toimi niin, että mun pitää tästä ottaa nää ympäriltä pois, toimisiko se silleen, koska toi vaikutti vähän, että se ei suostunut äsken tota noin sitä ottamaan. Hetkon, ei mutta ajopi ympäriltä, kun mä voin laittaa tohon noin tollasen, niin sit se kai sulkeutuu. Ja tän jälkeen tää pystyy varmaan mainamaan, vai pystyykö? Hämmentävää. Nyt tota tulikin sitten kysymysmerkki, miten ton saa hakattu pois? Yksi tapa ainakin, mitä mulla nyt tuli sit mieleen tai mitä mun pitää testata on silleen, että laitetaan tähän näin näin. Ja oikeastaan me pitää käydä nopeasti pinnalla nyt, kun meillä ei enää tota efektiä oo. Niin mennään tonne alas, sen jälkeen meidän pitää päästä tohon alueeseen, missä meillä on toi pieni happikolla tulee olemaan sitten, eli hakataan me tosta, hupsista, vitsi tää onkin vaikeeta, tosta noitetaan noin, noin ja noin, niin hetkone, mennään takaisin ylös, okei, tota noin, niin, tää onkin hankalampaa, mitä mä kuvittelin, mennään tästä nytten tänne alas, noin, ollaanko me nyt veden alla yhä ollaan, miten me ollaan veden alla, voi vitsit, ja nyt mä jään jumiin, ei mä jään jumiin, voi vitsit, ei vitsit, okei, ihan pikku hetki, mun pitää selvittää, miten ihmeessä mä saan ton otettu pois. Mä luulen, että mä laitan sinne muutamia ovia ainakin nytten, niin me selvitään niitten kanssa vähän niinku hengissä tässä systeemissä. Mutta se sitten, miten me saadaan se hakattua, niin se on toinen kysymys. Eli tuohon kun laitan noin, niin onko se nytten jo mahdollista hakata? Katsotaan, miten käy. Yes, okei, nyt se oli mahdollista hakata, eli niin musta tuntuu, että se pitää olla tosiaan, ei saa olla aktivoitunut silloin, kun sen hakkaa, joten nyt me saatiin hakattua se pois. Ja nytten lähdetään sitten takaisin kotiin, ja katsotaan, mitä kaikkea me keksitään näiden tavaroiden kanssa. Mulla ei ole vielä ihan kaikkea tietoa, mitä me tullaan tekemään, mutta katsotaan, mitä me keksitään. Okei, nyt kun me ollaan takaisin täällä näin kotona, niin mä ajattelin, että me voitaisiin vihdoin alkaa järjestelemään vähän niin kuin meidän tätä kämppää tai tätä. Ja sellainen, mitä mä ajattelin, että me voitaisiin tehdä, olisi, että me hankittaisiin teille lisää kerroksia. Hetkonen, meillä on kana täällä. What? Onko toi nyt se kana, mikä... ei mun pitänyt ton kanssa rikkoa tota. Onko toi nyt se kana, mikä traskuu, tai toi MR-fakosta silloin toi meille? Mä en oo ihan varma. Mutta mä ajattelin, että jos me päästäis jostain silleen melkein ilman vettä niin kun menemään maan alle, niin se voisi olla sellainen, mitä me voitais tehdä, koska se kuulostaisi helpoimmalta tavalla, että käytännössä nyt tässä kohtaa lähestyy tätä meidän ongelmaa, että meillä ei ole tarpeeksi tilaa. Otetaan tosta pois ainakin vettä, ja sen jälkeen onko meillä jossain muualla vielä vettä? Onhan meillä totta kai tossa vettä, sen jälkeen tuolla vettä ja tossa vettä. Niin nyt meillä on kaikki vedet pois, ja mahtavaa. Nyt meillä taitaa olla tää paikka niinku silleen ok kondiksessa, että voidaan lähteä mainamaan vaan alaspäin. Me tarvitaan muuten kohta sitten taas uusi tällainen lapio kanssa. Tuleeko sieltä vielä? Nyt sieltä ei enää tule vettä. Joten tää on aivan loistavaa. Aivan loistavaa, paitsi että tosta saattaa tulla vielä vettä. Tulee vettä, joo, laitetaan siihen tollanen. Tää tulee kyllä koristelemaan myöhemmin vähän paremmin. Ja niin se, että mitä me tullaan tekemään tänne, niin mä en vielä ole täysin varma. Mutta tästä tulisi tosiaan menemään tyyli joku rappunen tai muu sellainen. Mä en tiedä, pitäisikö tää joku tyyli salaoven tyylinenkin melkein. Mutta en osaa vielä sanoa täysin, mitä me tullaan tänne tekemään. Mutta jonkunnäköistä asuintilaa tänne varmasti tullaan tekemään. Ja itse asiassa täällä on nyt tää. Tää on ollut sellainen, mitä mä oon ihmetellyt tosi pitkään, että mulla on joku lähde, mistä kuuluu hirveä määrä ääniä, mutta mulla ei mitään haju, missä se on. Nyt me löydettiin se täältä näin, käydään katsomassa täällä nyt ainakaan heti näin mitään. Onks täällä jotain? Täällä ainakin muutama tällainen chompi ja muu. Ai niin joo, mulla muuten meni
Mikäs toi on? Toi mun miakka meni rikki, joten meidän pitää kyllä käydä hakemassa nopeasti mulla miakka myös. Eli täällä on nyt tällainen tosiaan, nyt meillä on mukana meidän miakka ja joo, katsotaan tuolla ainakin yksi hämähäkki. Hetkinen, mä en laittanut noita tuohon noin, niin nyt me saadaan valoa tänne näin, noin, kuole sinä siihen. Sen jälkeen katsotaan mitä täällä on, onko täällä jotain muuta. Täällä on tää sama paikka, mikä äsken nähtiin tuolta ylhäältä. Oi, okei, nyt mä lensin jonnekin ihan väärään paikkaan. Hetkonen, okei, tänne näin. Jep, okei, niin tuossa on periaatteessa ympyrä. Me voidaan katsoa sen kanssa, mitä me tehdään. Ja katsotaan, mitä meiltä täältä löytyy. Jos me löytyy jotain mielenkiintoista, niin sit voidaan katsoa sitä. Mutta muuten tästä tulee tosiaan meidän kodin nytten tää asuinaluetta. Mä en tiedä, kuin iso koti mulla tulee, jos mä tämän kaiken käytän asuinalueeksi. En mä usko, että mä kaikkea tätä käytän, mutta joka tapauksessa käydään nyt läpi vaan, että mitä täältä löytyy. Vai löytyykö mitään sen erikoisempaa. Siitä kuole sinä, sen jälkeen sinä, noin. Ja katsotaan löytyykö täällä mitään erikoista. Okei, hei, me löydettiin jotain mielenkiintoista. Täällä on tällainen, mikä tää on, mineshafti. Mulla meni tosta miakka äsken rikki, joten musta tuntuu, että me tullaan käymään nää paikat joku toinen päivä läpi, niin kuin mä sanoin jo aikaisemmin. Mutta löydettiin kuitenkin tollanen, tiedetä, että täällä on nyt sitten niin kuin jotain ainakin niin kuin läpikäytävää jossain vaiheessa. Mutta se sitten, milloin me tullaan tänne takaisin, niin sitä en osaa vielä sanoa. Mä yritän nyt asettaa tänne hiukan valoa, jotta me nähdään sitten täällä kulkea. Mutta nyt mennään takaisin sinne ylös ja katsotaan, että millainen paikka se siinä meillä on ja millotti me se voitaisiin sisustaa, joten joo. Mä en oikein tiedä nyt, että mitä meidän pitäisi tehdä tämän kanssa. Jos teillä on hyviä ideoita, mitä me tehdään tänne näin niin kuin alakertaan tai muuta sellaista, niin kertokaa toki kommenteissa ja meillä on nämä arkut jonkunmoisessa järjestyksessä, niin siirretään ainakin täältä pojas nytten nämä uunit ja tää crafting table, niin me saadaan tähän hiukan tilaa vielä lisää sitten, eli meillä mahtuu tähän ainakin 2 tupla-arkkuu lisää. Nyt alkaa näyttää aika hyvältä tilanne. Tästä tulee kyllä ihan tarpeeksi suuri varasto. Mun mielestä voitte kertoa, mitä mieltä olette, tuleeko tosta tarpeeksi suuri varasto. Ja sen jälkeen se, mitä me tullaan tekemään, on, että onko meillä tässä silk touchi on, niin me saadaan nämä kaikki kirjahyllyt otettu. Mä laitan tonkin vielä tässä kohtaa kiinni, koska mä luulen, että se on parempi, ettei sieltä kukaan niinku yhtäkkiä ilmesty minnekään tai silleen, niin toi parempi tolleen. Ja niin joo. Ensi kerralla varmaan keskitytään siihen, että saadaan tehty jotain tuohon meidän kämpällekin, eli tosiaan varmaan sisustamista ehkä aletaan rakentaa jonkunnäköistä taloa. Jos teillä on jotain videota siihen liittyen, kertokaa toki kommenteissa. Jos on kiinnostaa, miten toi konduitti oikein toimii, tuosta vasemmalta löytyy linkkejä siihen videoon, missä mä oon kertonut, että miten se toimii. Ja ei mulla muuta tällä kertaa, me tullaan näkemään se seuraavissa videoissa. Siihen asti se on moikka!